Päivää. Kyllä. Nyt on nurmikko tullut leikattua. Joka paikasta. Tieltä ja takka ja rimmeri, kun osin saisi ottaa paikka. No eipä tuo haettu tuossakin. Tuossahan on tuo tämmönen alue, missä kukkia on sitten. Tänne on kansa kasvanut. Hienoja kukkia. Tiellä on tosiaan vähän isompi alue. Tänne saisi kyllä vaikka frisbeegolfi raan tehtyä. Tuossa on muuten rapaarperee. Siinä. Rapaarperee kasvanut. Tässä on sitten näitä viinimarjan pensaita. Ne on ne viinimarjat. Siinä on monta puskaa. Tiellä on tämä vähän isompi kenttä. Näkö tämä vähän kuin jalkapallokenttä. En tiedä paljonko on tuo 100 kertaa. Olisikohan 100 kertaa 100 metriä. On se lähemmäs. Siinä on lääniä. Tähän kyllä voisi oikeastaan niin pystyä niitä frisbeegolf-juttuja tekemään. Tai en tiedä. On noita harrastuksia jo niin paljon kaiken näköisiin. Mutta se tuo kalastus on ehdottomasti ykkösharrastus. Kopterilennättäminen. Tää nyt ei loppuun tule edes paljon lennätettyä. Että se on vaan semmonen sivuhuvi aina, mitä silloin tällä. Kalastus on ykkönen. Ehdottomasti. Minä rakastan kyllä kalastamista. Yli kaiken. Vituun kyrpä. Sätno. Lirppu. Mikäs kyrpä siellä on vittu? Mä tänne sieltä. Joo, laitettepas popperi töihin. Nyt on kiinni. Olipa komia, komiasti löi. Ei mikään iso. No on tämä nyt vähän isompi jo. No puolitoista kiloinen mötkylä. Ehkä vähän semmonen kilo, puolitoista, joku siihen väliin. Joo, siitä kaasikon reunasta se iski.